Jos ajatellaan 1800-lukua, niin sitä voi pitää tällaisena suurena muutosten vuosisatana. Kulttuurit törmää toisiinsa ihan eri tavoilla. Tähän maastoon sitten alkaa virrata Euroopasta näitä esoteerisia liikkeitä. Kirjallisuudesta, sanomalehdistä, taideteoksista pursuaa ulos esoteerista ajattelua ja symboliikkaa. Poikkeuksellista kuitenkin, miten paljon Suomessa oli väkeä, jotka oli innostuneita näistä asioista. Hyvää iltaa ja tervetuloa dokumenttielokuvamme pariin. Olen juontajanne Richard Larvanto. Te saatatte tuntea minut sellaisista yhteyksistä, kuten tästä dokumentista. Aiheenamme on ilmiö, jota dokumentin nimessä kutsumme okkultismiksi. Sana on valittu toisaalta siksi, että se linkittyy erityisesti siihen aikaan ja yhteiskunnalliseen liikehdintään, johon teoksemme keskittyy. Yhtä hyvin voisimme kuitenkin puhua esoteriasta tai salatieteistä. Esoteria ei koskaan tapahdu ulkona maailmasta. Se on vahvasti osana ja vuorovaikutuksessa aikansa kulttuurihistoriaan, maailmankuvaan ja arvoihin. Se tapahtuu keskellä niitä yhteiskunnallisia ilmiöitä, filosofioita, uskonnollisia virtauksia ja poliittisia suuntauksia, joita jälkikäteen kutsumme historiaksi. Meidän laji, sikäli kun tiedämme, on elänyt ainakin 200 000 vuotta tämmöisessä fyysisessä hahmossa kuin me ollaan. Samoilla kyvyillä, heikkouksilla ja vahvuuksilla. Lähes kaikilla niin sanotuilla luonnonkansoilla on ollut animistinen luontosuhde, eli luonto on persoona. Ihminen on persoona, luonto on persoona ja sen kanssa voidaan kommunikoida. Se, mitä me sanotaan esoteriaksi, on myöhempinä aikoina kaupungistuneissa maatalousyhteiskunnissa syntynyt uudelleen tulkinta siitä, että ihminen ja kosmos ovat samaa juurta ja voivat kommunikoida. Terminologia on sillä tavalla hankalaa, että kun käytetään vaihtaen esoteriaa, salatieteitä ja okkultismia, niin myöskin puhutaan vähän eri asioista ja vähän eri värityksistä. Mä pidän kyllä sitä esoteriasta tässä kohtaa, koska se viittaa tietoon, perinteeseen ja traditioon, joka on aina kunakin aikana niiden tutkittavissa ja saatavissa, jotka ovat siitä erikseen kiinnostuneet, jotka on valmiita tekemään vaivaa, opiskelemaan asioita, jotka ei ole välttämättä valtavirrassa ollenkaan. Kaikki tieto ei ole ilmeistä ja yleistä. Ja esoteerinen tieto viittaa johonkin tällaiseen sisäiseen tietoon, joka vaatii kilvottelua, kurinalaisuutta, joskus se vaatii pyhiinvaellusta ja useimmiten se vaatii vihkiytymistä, eli initiaatiota. Tutkijat lähestyvät sitä nimenomaan siinä tradition luomisena, kuten jo antiikissa ajateltiin. Et silloinkin on ollut ikään kuin ajatella, että siellä on ollut se salattu tieto, jota kaikki ei ole tiennyt, mutta että nyt me sitten tässä ajassa jatkamme. Ei tutkijat ota hirveästi kantaa siihen, että onko niissä mitään perää niissä traditioiden luomisissa, vaan siinä tarkastellaan vaan sitä, miten niitä traditioita luodaan. Se on hyvin leimallista esoteerisuudelle. Se on niin semmoinen tapa, millä sitä omaa salattua tai korkeampaa tietoa legitimoidaan. Jeesus aikanaan, niin hänellä oli lähipiirinä 12 opetuslasta, niin he olivat niin kuin se esoteria. Siellä sanotaan Uudessa testamentissa, että Jeesus puhui kansalle vertauksi, mutta opetuslapsille hän avasi nämä vertaukset ja opetti heitä ymmärtämään, että mitä nämä vertaukset tarkoittaa.
Esoteria-termiäkin voidaan käyttää eri tavoin. Populaarikäytössä vähän semmoinen, että sillä viitataan kaikkeen, joka liittyy jollain lailla tämmöiseen niin kuin mystiikkaan, yliluonnollisuuteen, paranormaaliin. Sitten toisaalta sillä on voitu viitata tämmöisiin niin kuin tiettyihin, voisiko sanoa, kristillisen perinteen alakulttuureihin, tyyliin kristillinen kabbala, kristillinen teosofia. Siihen sotkeutuu niin monenlaisia ilmiöitä ja toimijoita ja näkemyksiä. Tosiaan siitä voidaan puhua tämmöisenä hyvin skandaalinkäryisenä viihdeilmiönä, jossa tapahtuu kummallisia, omituisia, ehkä myös paheksuttavia, vaarallisia asioita. Ja sitten taas toisessa ääripäässä on tämmöinen syvä, henkinen, usein myös varsinkin Suomen kontekstissa kristillinen vakaumus. Jänne on hyvin laaja, että mitä kaikkea sen esoterian alle voi mahduttaa. Mikä sitten saa ihmisen hakeutumaan esoteerisen tiedon pariin? Näkisin, että yksi tärkeä elementti on kyseenalaistaminen. Perinteinen profaani elämä ja sen vastaukset eivät anna selvää, tyydyttävää kuvaa, joka puhuttelisi sielua syvällä tasolla. Syystä tai toisesta jollain osalla ihmisistä on tämmöinen sisäinen jano, joku semmoinen tunne siitä, että jotain puuttuu. Asiat ei ole niin kuin niiden väitetään olevan. Heissä on ikään kuin jonkunlainen virheellinen tehdasasetus, joka saa heidät etsimään epätavallisia vastauksia tavallisiin kysymyksiin. Mulle se on enemmän ikään kuin mysteerien ja salaperäisten asioiden selvittämistä, niiden tutkimista ja on erilaisia työkaluja tähän työhön. Elämän suuren mysteerin äärellä olemista ja sen tutkimista erilaisilla keinoilla, koska on niin paljon, mitä me ei tiedetä, luullaan tietävämme, mutta meillä ei ole mitään ideaa. Ehkä on aina ollut ihmisiä, jotka on enemmän niin kuin tutkijaluonteita. Teille ei riitä se yleinen linja ja se, että tässä nyt eletään, syödään, juodaan ja lisäännytään ja käydään töissä ja jonain päivänä kuollaan. Pohjoisen myyteissä tätä ilmentää esimerkiksi meidän tietää Väinämöinen. Väinämöinen on rakentamassa tällaista suurta venettä, jota varten hän tarvii 3 salaista sanaa. Ja näiden sanojen takia hän matkustaa tällaiseen vanhan tietäjän kuolleen esi-isän ja jättiläisen Antero Vipusen vatsaan. Kivuliaan ja vaikean koettelemuksen jälkeen hän saa ne 3 sanaa. Tällainen etsijän ja tietäjän ja tuolle puolen menevän hahmo ilmentää meillä sitä totuuden tai ytimen kaipuuta. Koko aikahan tähän esoteerisuuteen liittyy se, että periaatteessa tiedetään, että tämmöinen salattu tieto on. Eli se ei sinällään ole mikään salaisuus. Ja usein se ei nimenomaan välttämättä liitykään siihen, että se tieto olisi jollain tavalla erityisen salattua, vaan se liittyy siihen, että pystyykö sitä ymmärtämään. Tai onko siitä joku omakohtainen kokemus esimerkiksi. Esoterian viehätys perustuu siihen, että se on mielenkiintoista. Siellä on vaihtoehtoisia selitysmalleja ja paljon historiallisia hahmoja, jotka ovat aika kreisejä ja ihania ja eläneet varsin seikkailurikkaan elämän. Ja sitten se on myös sen historiaa, että ihminen on esoterisen ajattelun mukaan maailmankaikkeuden pienoiskuva. Minimaalinen sirpale, jossa on kokonaisuus nähtävillä ja löydettävissä. Esoterian peruspyrkimys on käyttää ihmisen tietoisuutta ikään kuin teleskooppina, jolla voi nähdä meidän kulttuurisen ehdollistumisen tuolle puolen hylkäämättä sitä kulttuuria. Siellä on luvassa näkyjen näkemistä, visioita, profeetioita ja ennustuksia, joista varmasti 90% on täyttä hulluutta. Esoterikon on hyvin syytä olla nöyrä omien älyllisten kykyjensä suhteen, emotionaalisten kykyjensä suhteen. Tuolla alueella liikkuessa olla markkinoilla, jossa monet äänet huutavat aika lujaa. Ja lujaa huutaminen ei välttämättä koskaan ole oikeassa olemisen merkki. Esoterian historia ulottuu vuosituhansien taakse ennen ajanlaskun alkua, kuten niin monessa asiassa. Tässäkin tie vie itään. Eufrat- ja Tigrisjokien välissä nykyisen Irakin alueella sijaitseva alue tunnettiin nimellä Mesopotamia.
Siellä kehittyi monia sivilisaation kehityksen kannalta keskeisiä elementtejä, kuten kirjoitustaito ja maanviljelyksen kastelujärjestelmät. Muinaisessa Egyptissä oli nämä mysteeriolaitokset, niin sanotut pyramidikoulut, joihin pitkän esivalmistelujen jälkeen saattoi pyrkiä jäseneksi ja saadakseen tätä syvempää opetusta. Intiassa on gurujen oppilaat. Siellä on ollut tämä ikivanha systeemi, että on ollut näitä henkisiä opettajia, guruja ja heidän oppilaaksi on pyritty. Ja sitten tietysti Kreikan mysteeriokoulut, jotka oli niin sanotut alemmat mysteerit, joissa käsiteltiin elämän ja kuoleman salaisuuksia, ja sitten oli vielä ylemmät mysteerit, joista kukaan ei puhunut mitään. Euroopassa esoterian uusi nousu tapahtui keskiajan päättymisen jälkeen. Renessanssin, kulttuurin ja tieteen kukoistuksen aikana heräsi henkiin myös kiinnostus okkultismiin, erityisesti hermetismiin, alkemiaan ja gabbalaan. Hyvin merkittävä palanen eurooppalaisen esoterian historiassa on niin sanottu corpus hermeticum, hermeettiset kirjoitukset. Sitä luultiin maailman vanhimmaksi kirjoituskokoelmaksi siihen aikaan. Sitä luultiin, että se on vanhempi kuin Raamattu. Ja myöhemmin osoittautunut, että ne kirjoitukset on ensimmäiseltä ja toiselta kristilliseltä vuosisadalta. Silloin kun renessanssiaikaan Italiassa ja Euroopassa alettiin löytää antiikin perintöä uudestaan, niin siellä oli paljon kirjoituksia, jotka käännettiin sitten latinaksi, joskus jopa paavin tilauksesta. Se terminologia on sieltä jo lähtöisin, ja sitten tietenkin tuo gnostisismi tai gnostilaisuus. Kreikkalaisen filosofian, kreikkalaisen mystiikan ja egyptiläisen uskonnon synkretismiä. Vanhojen niin sanottujen pakana-uskontojen yhteen tuleminen, joka syntyi uudestaan Euroopassa 1400-luvulla. Sillain, että se ei ollut suoraan tuomittava kirkon taholta, vaan että ihmiset saivat taas olla uteliaita. Et samaan aikaan alkoi syntyä meidän nykyaikainen tiede. Esoteria ei ole ollut elämästä erillinen elementti. Se limittyy yhteen lääketieteen, tähtitieteen, matematiikan ja monien muiden alojen kanssa. Jos luettelemme luonnonhistorian kannalta keskeisiä tiedemiesten nimiä, kuten Pythagoras, Tycho Brahe tai Copernicus, olemme samalla tulleet luetelleeksi joukon merkittäviä esoteerikkoja. Tieteen ja sitten esoterian välinen raja oli varsin niin kuin häilyvä. Sen tieteen maailmaan sijoitettiin vielä magian eri muotoja, alkemiaa, astrologiaa, hermetismiä. Mua aina jotenkin kutkuttaa se, että Newton käytti suurimman osa energiasta alkemiatutkimukseen. Nämä painovoimat ja muut tällaiset oli vähän niin kuin siinä sivutuotteita. Pohjoismaissa on säilynyt 2 alkemistista uunia, eli Atanoria, josta toinen sijaitsee täällä Nummisten Alikartanossa. Nordenskjolden suvun musta lammas August oli monien muiden toimiensa ohessa innokas alkemisti, yrittäen valmistaa vähäisemmistä metalleista korkea-arvoisempia. Jostakin syystä hän ei onnistunut. 1700-luku oli aikaa, jolloin erilaiset salaseurat elivät nousukauttaan, keräten ylempien säätyjen herrasmiehiä edustajikseen. Emanuel Swedenborg oli yksi niistä, jotka tavallaan loi käsitystä tämmöisistä vastaavuuksien, korrespondenssien olemassaolosta. Hän loi semmoisia niin kuin hyvin fiksattuja systeemejä siitä, että mitkä asiat vastaa toisiaan. Hän ajatteli, että on olemassa tämmöinen henkinen todellisuus ja sitten tämä maanpäällinen todellisuus, ja kaikilla on tavallaan, mikä on henkisessä todellisuudessa, niin tässä maallisessa todellisuudessa niillä on semmoinen vastaavuus toisiinsa. Hän on tämmöisiä niin kuin, tavallaan sanottaisiko avainhenkilöitä, joiden kautta taiteilijat ja kirjailijat pääsi käsiksi tämmöiseen korrespondenssiajatteluun. 1800-luvulla alkoi uusi okkultismin nousukausi. Sen eräs keskeisimpiä nimiä oli Eliphas Levi, rituaalimaagia mystikko, joka oli yksi sen liikkeelle panevia rattaita. Siinä vaiheessa, kun materialismista alkoi tulla semmoinen hyvin toimiva selitysmalli kaikille ilmiöille, niin ihmiset, jotka eivät luonnostaan koe, että se olisi ainoa mahdollinen tapa selittää asioita, niin sai samaan aikaan sellaisen mahdollisuuden tiedon välityksen vapautuessa. Tulee rautatiet, tulee lennättimet, kulttuurit törmää toisiinsa ihan eri tavoilla. Ja sitten syntyy semmoisia
ihmeellisiä hahmoja, niin kuin vaikkapa todella raivokas Helena Blavatsky. Vuosi 1875 oli merkittävä vuosi okkultismin historiassa. Eliphas Levi kuoli, tuleva okkultismin valtiomies Aleister Crowley syntyi ja Helena Blavatskin johdolla New Yorkissa perustettiin Teosofinen seura. Blavatsky oli outo, raivokas, jumalattoman energinen ihminen, täysin epätodennäköinen. Saksalais-venäläistä sukua, syntynyt nykyisen Ukraina-alueella 1836. Luki pienenä isoisänsä, joka oli vapaamuurari, kirjaston läpi. Hänestä on hyvin ristiriitaisia henkilötietoja. Hänestä tiedetään aika vähän ennen kuin hän tuli New Yorkiin 1870-luvulla ja alkoi tutkia silloin villityksenä olevaa spiritismia tai spiritualismia. Blavatsky riiteli kaikkien kanssa. Hän riiteli tiedeyhteisön kanssa, hän riiteli spiritualistien kanssa. Yhdysvalloissa ja myöhemmin Intiassa vaikuttanut saksalais-venäläinen aatelisnainen, joka kirjoittaa valtavia kirjoja ja perustaa kansainvälisen järjestön. Hän oli osallistunut myös Italian itsenäisyyssotaan Garibaldi alla ja toiminut huijarina Egyptissä ennustajana. Mutta mulle on aina tärkeää näissä tyypeissä, että niiden pitää olla myös huijareita. Teosofia on näistä ehkä spiritualismin ohella se keskeisin liike, jolla on ollut kauaskantoisimmat seuraukset länsimaisessa kulttuurissa. Teosofit ajattelee, että jokaisen uskonnon tai monien uskontojen ytimeen on piilotettu yksi ja sama viisaus. Eli käytännössä sä luet Raamattua, Korania, intialaisten uskontojen tekstiä, buddhalaisia tekstejä. Niistä kaikista löytyy sama ydin ja se on ikään kuin sen esoteerisen tiedon ydin. Teosofit aika paljon on tehnyt sitä, että yhdistellään tieteellistä tietoa uskontoon ja yritetään tavallaan löytää jonkunlainen synteesi näiden kahden välillä. Eli siellä on hyvin paljon tämmöistä tieteeseen viittaavaa retoriikkaa ollut aikoinaan. Toisaalta haetaan jonkinlaista pohjaa tieteestä, mutta toisaalta sitä kritisoidaan. Sitten toisaalta myös perinteisen uskonnon kritiikki, esimerkiksi kirkkoa kohtaan oli hyvin voimakasta, mutta toisaalta sitten myös sieltä kristinuskon piiristä oltiin valmiita ammentamaan jotain ja sitten tulkittiin sitä omalla tavalla. Ne tietyt teosofiset ideaalit ja periaatteet, ne resonoi juuri tämmöisten ajatusten kanssa, jotka liittyy tasa-arvoon, naisasiakysymykseen, vegetarismiin, terveysajatteluun. Että sieltä löytyy siitä ympäröivästä kulttuurista löytyy paljon semmoisia muitakin elementtejä, johon se teosofinen ajattelu myös sijoittuu. Eli tasa-arvoa, parapsykologiaa ja synkretismia. Ei kauhean vanha-aikaisilta kuulosta noin. 1800-luvulla jooga alkoi levitä Euroopassa. Sitä siivitti orientalismiksi kutsuttu länsimaiden kasvava kiinnostus kauko- ja Lähi-idän kulttuureita kohtaan. Teosofisella liikkeellä oli merkittävä rooli joogan tuomisessa länsimaihin. Tämä käsitys, joka meillä nykyään on, että jooga tarkoittaa ennen kaikkea tietynlaista fyysistä harjoittelua, on syntynyt oikeastaan vasta 1960-luvun jälkeen. Jooga on yleisnimitys hyvinkin erilaisille menetelmille ja opeille, joita on käytetty mystisiin ja maagisiin tarkoituksiin Intiassa. Tyypillisiä päämääriä, joita joogaan on liitetty, on ollut esimerkiksi vapautuminen jälleen-syntymien kiertokulusta, yhteys tiettyihin jumaliin tai erilaiset maagiset voimat. Ei voida sanoa, että olisi ollut joku puhdasoppinen jooga, jota teosofit on sitten tulkinneet omiin tarpeisiinsa, vaan se jooga, jonka he kohtasivat tutustuessaan tämän ajan orientalistiseen kirjallisuuteen ja tavatessaan sen ajan intialaisia joogeja, niin se edusti jo tämmöistä uudenlaista näkemystä joogasta. Teosofeilla ja Helena Blavatskilla hindulaisuus ja buddhalaisuus ja niin edelleen muodosti vähän tällaisen epämääräisen keitoksen. Voidaan vähän ehkä mutkia suoraksi vetäen sanoa, että teosofit tarkasteli joogaa Blavatskin
oppien kautta, Blavatskin linssien läpi. Ympärillämme vyöryy Senaatintorin syke. Paikka on Suomen historian kannalta merkittävä. Kun Napoleonin villit sotaseikkailut muuttivat Euroopan hallintosuhteita, syntyi valtio nimeltä Suomi Venäjän itsenäisenä suuriruhtinaskuntana. Sen pääkaupungiksi valikoitui Helsinki, joka toimii näyttämönä monelle dokumenttimme tapahtumalle. Helsinki oli tuolloin sangen erilainen paikka. Automobiilit eivät halkoneet betonipäällysteisiä teitä, eivätkä turistit vyöryneet tällä aukiolla napsien kuvia noitalaatikoillaan. Jos ajatellaan 1800-lukua, niin sitä voi pitää tällaisena suurena muutosten vuosisatana. Voidaan puhua modernisaatiosta, eräänlaisen modernin aikakauden synnystä. Teollistuminen on yksi iso asia, joka mullisti yhteiskuntien elämää. Vanha yhteiskuntajärjestys alkaa murtua, erilaiset liikkeet alkaa syntyä. Varhainen naisliike syntyy, työväenliike syntyy 1800-luvun loppupuolella Suomessa. Isoja muutoksia, mullistuksia, jotka myös muuttaa sitä yksittäisten ihmisten ajatusta siitä, että mikä heidän paikkansa maailmassa on, mikä heidän paikkansa yhteiskunnassa on ja mitä heidän tulisi omassa elämässään tavoitella. Ja samalla sitten tietenkin myös ihmisten suhde uskontoon ja henkisyyteen muuttuu. Tähän maastoon sitten alkaa virrata Euroopasta näitä esoteerisia liikkeitä. Salatiede, salatieto, okkultismi, että se ei ole mitenkään semmoista irrationaalia ja järjen tuolla puolella olevaa, jos sitä tarkastellaan tässä 1800-luvun lopun, 1900-luvun alun kontekstissa, vaan se hyvinkin pitkälti kytkeytyy nimenomaan tähän modernin maailmankuvan luomiseen ja myös modernin tieteen ja teknologian kehitykseen. Sähkö keksitään, röntgensäteet keksitään, on kamera, erilaisia teknologisia keksintöjä, jotka ikään kuin saa ihmiset ajattelemaan, että maailmassa on jotain, mitä me emme välttämättä näe, mutta mitä me voimme tavoitella. Kun katsotaan näitä järjestöjä, esimerkiksi Teosofista seuraa Suomessa tai Antroposofista seuraa, niin siellä on jäseninä virkamiesluokkaa, tämän ajan käsitettä käyttääkseni keskiluokkaa, sekä miehiä että naisia ja myös työväenluokkaa. Siitä näkökulmasta se ei näyttäydy niin yläluokkaisena tai pelkästään sivistyneistön toimintana. 1880-luku oli muutosten vuosikymmen. Suomen suuriruhtinaskunnan itsenäinen rooli Venäjän keisarikunnassa oli noussut. Suomalaismielinen päivälehti alkoi ilmestyä. Suomi teollistui ja sen kansa kouluttautui. 1880-luvulla alkoi myös taiteessa vaihe, joka nykyään tunnetaan Suomen taiteen kultakautena. Kun me puhutaan 1800-luvun loppupuolesta, niin me puhutaan myös kansallisuusaatteen noususta ja nationalismista ja fenomaniasta Suomessa. Monet suomalaiset sivistyneistöperheet halusi alkaa tietoisesti käyttämään suomen kieltä ja rakentamaan niin kuin sitä suomalaista kulttuuria ja omaa suomalaista perinnettä. Kultakausi on juhlava historiallinen termi, mutta kuten kaikki historialliset termit, on se luotu jälkikäteen kuvaamaan tietyn ajan tiettyjä tapahtumia. Jean Sibelius tai Akseli Kallenkallela eivät istuneet ateljeissaan miettien, että oho, nyt on enää 7 vuotta kultakautta jäljellä, parasta tehdä jotain laadukasta ja pian. Tämä kultakausi-termihän on sellainen historian kirjoituksessa muodostunut kertomus pikemminkin kuin jonkinlainen, että kyse olisi jonkinlaista faktasta, että olisi ollut tämmöinen todellinen ilmiö. Silloin taidekoulutus kehittyi vahvasti ja tuli vaan siis enemmän taiteilijoita, jolloin sit pystyn sieltä isommasta joukosta valikoitumaan myöskin niin kuin ehkä parempia taiteilijoita. Et siinä mielessä se ajatus siitä, että se oli jonkinlainen kukoistuskausi, niin se ei ole niin kuin täysin virheellinen. Sen syntyvaiheen voi paikantaa tuonne hyvin pian niin kuin Suomen itsenäistymisen jälkeen. Alettiin rakentamaan kuvaa tämmöisestä kansallisen taiteen traditiosta. Se oli tietysti tärkeää niin kuin vastikään itsenäistyneelle kansakunnalle, että sillä on historia. Ja siihen liittyi alusta saakka tällainen ajatus siitä, että taiteella oli tämmöinen kansallinen päämäärä ja taiteilijoilla oli yhteinen isänmaallinen pyrkimys. Että se on jättänyt varjoonsa taiteilijoita, taidetta, taidemaailman ilmiöitä, jotka
ei ole sopineet siihen kultakausiajatteluun, ei ole niin kuin nähty osana tätä tämmöistä kansallista traditiota. Tuon 1900-luvun vaihteen ilmapiiri oli oikeastaan aika pitkälti sellainen, että kirjallisuudesta, sanomalehdistä, taideteoksista, näytelmistä tavallaan pursuaa ulos semmoista niin kuin esoteerista ajattelua ja symboliikkaa. Taidesuunnistan esoteerisuuteen kiinteimmin liittyy symbolismi. Taidesuunta, joka saa alkunsa siitä, että yritetään löytää jotain uudenlaista näkökulmaa maailmaan ja todellisuuteen. Katsotaan, että taiteelle ei enää riitä se, että se jäljittelee näkyvää maailmaa, vaan sen pitää kuvata sitä, mitä meidän aistit ei pysty tavoittamaan, ilmaisemaan jotain sellaista, millä ei ole mitään muuta kieltä kuin se taiteen kieli. Et kysymys ei ole välttämättä niin kuin näiden taiteilijoiden kohdalla ollut siitä, että he on ikään kuin selkeästi sitoutunut johonkin tiettyyn esoteeriseen perinteeseen tai järjestöön, puhumattakaan siitä, että he ikään kuin faktisesti harjoittaisi jotain tiettyä niin kuin esoteerisia rituaalia. Vaan se esoteria on toiminut tosiaan semmoisena niin kuin inspiraationa ja se on inspiroinut juuri siihen ajatukseen siitä jonkinlaista niin kuin korkeammasta henkisestä tiedosta. Vapaamuurareiden kirjallinen historia alkaa vuodesta 1717, kun ensimmäinen suurloosi perustettiin lontoolaisessa pubissa. Sieltä järjestö levittäytyi nopeasti ympäri Eurooppaa, myös Suomeen ja Ruotsiin, tai kuten tuolloin sanottiin, Ruotsiin. Venäjän vallan aikana järjestön toiminta Suomessa kiellettiin. Uuden alkunsa se sai itsenäistymisen jälkeen. Mutta millainen järjestö vapaamuurarit oikeastaan ovat? Keitä siihen on kuulunut ja mitä he pyrkivät toiminnallaan saavuttamaan? Tunnetuista suomalaisista heihin ovat kuuluneet muun muassa Jean Sibelius, Akseli Gallen-Kallela ja presidentti Risto Ryti. No, yleinen mielikuvahan on siis se, että vapaamuuraruus on tämmöistä eliitin puuhaa. Kun tiedetään, että esimerkiksi Ruotsin kuningashuoneen, Englannin kuningashuoneen jäsenet oli jäseniä ja Yhdysvaltain presidentit on ollut jäsen, niistä moni on ollut jäsenenä. Mutta siis oikeasti, kun sitä alkuhistoriaakin katsotaan, niin se on ollut tämmöisen kouluja käyneen keskiluokan niin kuin toimintaa. Vapaamuuraruushan ei ole uskonto, sillä ei ole mitään dogmatiikkaa, eikä se ole liian synkretismia, siis tämmöistä uskontojen sekoitusta, vaan se on tämmöistä yleissivistävien asioiden niin kuin läpikäymistä, jotka edistää henkistä kasvua. Se, että tässä on tämmöinen astejärjestelmä, niin tuo mieleen siis sen, että tässä olisi joku esoteerisuus niin kuin mukana, että niin kuin suuri salaisuus, joka tulee vasta sitten, kun on edennyt 33 asteeseen. Jos nyt paljastan yhden salaisuuden, ja se salaisuus on siis rituaaliin liittyvä salaisuuden, ja se salaisuus on se, että ennen kuin Kokelas edes ensimmäistä kertaa tulee vapaamuurareluosiin sisälle, ennen kuin hän edes näkee, että minkälainen se on, niin hänelle kerrotaan, mistä tässä on kysymys. Kokemus kuitenkin kertoo, että sitten ei niin ymmärrä höläsen pölläystä, että pitää niin todella niin käyttää aikaa ja tavallaan tätä oppimisprosessia käydä läpi. Ja oivallukset tulee vähän kerrallaan, jos ne on tullakseen. Esimerkiksi jos rituaalikirjan saa kadunmies käteensä ja lukee ne rituaalit, ei niistä tule paljon hullua hurskaammaksi, vaan tavallaan se oppiminen tapahtuu niin kuin kokemisen menetelmällä ja siinä sitä rituaalinäytelmää tarvitaan. Heillä on sellaiset rituaalit, se on sellaista mystiikkaa, se on jännittävää. Ollaan frakit päällä, on miekkoja, on pääkalloja, on hatut, on kynttelikkö, pimeässä ollaan ja lauletaan ja urut soi. Onhan se jännittävää ja sitten vapaamuurari on tällainen veistämätön kivi ja sitten kun hän rupeaa siihen vapaamuurarityöhön, hän rupeaa naputtelemaan, hiomaan, tekemään sitä kiveä ja mitä korkeammalle mennään, sitä paremmin se hioutuu se kivi. Eli se on se sisäinen viisasten kivi, mitä louhitaan. Hiotaan, puunataan, kiillotetaan, opitaan oppimalla ja niillä näytelmillä vihitään, mutta vapaamuurari joutuu tekemään itse
tietenkin sen suurimman työn. Jokainen vapaamuurari kulkee omaa tietänsä. Näissä istunnoissa tavataan, jutellaan, vaihdetaan kuulumiset, vaihdetaan miten on edistynyt omalla tiellään. Ja sitten taas palataan sinne harjoittamaan sitä omaa polkua. Jean Sibelius on yksi niistä hahmoista, jotka näyttäytyvät meille patsasmaisina figuureina, kun katsomme taaksepäin Suomen historiaa. Mutta Sibeliuksen kaltaisissa suurmiehissä haasteena on, että todellisuus katoaa legendan alle ja on hankalaa nähdä miestä myytin takana. Sibeliuksen elämän vähemmän tunnettuja puolia on hänen suhteensa vapaamuurarijärjestöön. Hän oli Suomi-loosi numero 1 perustajajäseniä ja sävelsi musiikin, jota käytetään heidän rituaaleissaan. Yhä tänäkin päivänä nuo sävelet kaikuvat vapaamuurarien temppeleissä. Jean Sibelius totesi vuoden 1948 itsenäisyyspäivän radiohaastattelussa: jokainen nuotti pitää elää. Hänelle musiikki ei ollut objektiivinen todellisuus, vaan monimerkityksinen ilmenemisen ulottuvuus. Vapaamuurariveljeskuntaan liittyminen ja rituaalimusiikin opus 113 sävellystyö mahdollistivat hänelle omakohtaisen matkan muinaisaikaisten riittien maailmaan. Rituaalimusiikkia säveltäessään Sibelius operoi antiikin vapaiden taiteiden innoittamassa maailmassa, jossa musiikin funktio oli toimia siltana näkyvän ja näkymättömän maailman välillä. Eli 10 istuntoa kaiketikin niitä oli, missä hän kävi. Mutta Sibelius oli hyvin vapaamuurari henkinen ihminen, mistä kertoo myöskin tämä, että hän vielä uudisti ja lisäsi 2 sävellystä. Veljesvirren vuonna 1946 ja sitten ylistyshymni, jonka lopullinen versio oli tämä 48 versi. Eli se kertoo, että hänellä oli niinku tarvetta tehdä vielä muutoksia ja lisäyksiä rituaaliin. Ja se kertoo myöskin sitten siitä, että hän oli, vaikka ei käynyt istunnoissa, ja hän oli todellinen vapaamuurari, joka oli hyvin syvällisesti perehtynyt esoteerisiin asioihin. Niin kuin ylistyshymni, joka on valtava spektaakkelisävellys kertoo. Säveltäjän on täytynyt pohtia monia asioita siinä tilanteessa. Sibeliushan kuului siihen ensimmäiseen joukkoon, jotka sai vapaamuurariasteen 1922. Mutta Sibelius ei ollut kovin aktiivinen osallistuja näissä vapaamuurari-istunnoissa. Hänellä oli muutakin puuhaa. Siis maailmanlaajasti ainutlaatuinen, että suomalaiset vapaamuurarit on ainoita, joilla on siis koko tähän sinisen muuraruuden 3 ensimmäiseen asteeseen sävelletty vapaamuurarimusiikki. Sitä on aika paljon sitä musiikkia ja ihan viimeisiä sävellyksiä, mitä Sibelius teki, niin oli vapaamuurarimusiikkiin liittyviä sävellyksiä ja korjauksia. Akseli Gallenkallella on mies, jonka merkitys suomalaiselle taidehistorialle on mittava. Takanamme näkyy hänen vaatimaton kotinsa, joka nykyään on muutettu museokäyttöön. Gallenkallella oli kiinnostava hahmo, jota tapaan ajatella eräänlaisena Suomi-versiona Hemingwaystä. Hän matkusteli laajalti Amerikassa, Euroopassa ja toisaalta hiihti viikset suhisten suomalaisissa erämaissa. Aikakauden esoteeriset vaikutteet näkyvät myös hänen taiteessaan. Meille on luotu tietynlainen kuva näistä taiteilijoista ja sitten esimerkiksi tämmöinen niin kuin esoteerinen maailmankuva aika huonosti sopii siihen. Että jos ajatellaan Gallenkallelaakin, niin melkein jokaisessa asiassa, mitä hän sanoo, niin siellä on pilke silmäkulmassa mukana jutuissa, mitä hänellä on. Ja sitten samaan aikaan hän on hyvin tosissaan sen kanssa, että hän esimerkiksi kulkee metsiä ja koittaa ikään kuin harjoittaa omia aistejaan yliaistillisiksi. Käytännössä harjoittaa sitä selvänäköisyyden kykyä, mikä oli tuolloin 1800-luvun lopulla aika tärkeä ja 1900-luvun alussa taiteilijoille. Esoteerisuus ei välttämättä aina suorastaan näy millään tavalla siinä taideteoksen pinnassa. Et ihmiset aika usein jotenkin ajattelee, että ne ovat tiettyjä jotain symboleita tai muita, jotka on jotenkin helposti havaittavissa. Mutta Gallenkallella, jos lähdetään johonkin tämmöiseen niin kuvalliseen elementtiin, joka sieltä niin löytyy, esimerkiksi tämmöiset avaruudelliset näkymät, avaruusplaneetat,
sen sorttiset kuvat liittyy hänellä siihen esoteeriseen maailmankuvaan. Hän halusi ajatella itsensä tämmöisenä tiedemiehenä, joka niin kuin tulevaisuuden tiedettä edustaa. Eli on niin kuin tavallaan murtautumassa tieteestä niin kuin siihen seuraavaan askeleeseen. Ja tähtitiede ja astrologia, tämmöiset asiat oli siinä niin kuin keskeisellä osalla. Ajateltiin silleen, todellisuus on tämmöisinä kerroksina olemassa, jotka niin kuin eri planeetat esimerkiksi soi eri taajuuksilla. Ja ajateltiin, että ihminen kun jälleen syntyy uudelleen, niin hän jälleen syntyy niille toisille planeetoille. Hänellä on esimerkiksi tämä Adastra, missä on tämmöinen nuori nainen siellä avaruuden sfääreissä kohottanut kätensä ilmoille ja semmoisella leimuavalla tukalla siinä esitettynä, niin hän on jossain sanonut itse, että se kuvastaa hänen omaa sieluaan. Se oli tyypillistä tuolle ajalle, että kuviteltiin, että oma sielu on niin kuin ikään kuin eri sukupuolta kuin sitten se fyysinen ruumis on. Ja se on sitten nousemassa seuraavalle planeetalle. Eli se on tämmöisessä niin kuin sielunvaelluksessa ja jälleen syntymän kierrossa siellä sfäärien harmoniassa. Hänen äitinsä oli siis ihan tällainen harrastaja medio. Hän oli yhteyksissä Hikka-nimiseen henkiolentoon. Ja äiti kertoi sitten lapsilleen ja muille sukulaisille aina tulevaisuudesta, mitä Hikka kertoi. Nykyiset kansallistaiteilijathan opiskeli Keski-Euroopassa, Suomessa eikä Ruotsissa ollut sellaisia taidekouluja. Ja nuorena miehenä, poikasena naiset lähtivät Pariisiin ja Berliiniin. Ja siellä teosofiahan löi läpi isosti näissä tietyissä piireissä siihen aikaan. Osallistuttiin erilaisiin luentoihin ja osallistuttiin spiritistisiin istuntoihin. Oltiin yhteyksissä tuon puoleeseen. Manattiin esiin kuolleita ystäviä. Pariisissahan oli silloin, niin kuin, ja ylipäätään niin kuin keski-eurooppalaisessa kulttuurissa, niin pohjoisuus oli muotia. Et se nähtiin ikään kuin vastavoimana keski-eurooppalaiselle niin kuin dekadenssille. Et se oli semmoinen niin kuin raikas tuulahdus. Antoi näille niin kuin pohjoisesta tuleville taiteilijoille suotuisan aseman ja myöskin se, että se ajatus niin kuin kutkutti heitä, että ahaa, että me ollaankin jotain tämmöisiä niin kuin uuden aikakauden edustajia. Ja se kietoutuu niin kuin siihen esoteeriseen ajatteluun siitä, että on alkamassa niin kuin uusi maailmankausi ja sen alkuperä on pohjoinen. Ja jos miettii Akseli Gallen-Kallelan taulua, Lemminkäinen makaa Tuonelan joen rannalla ja äiti on siinä just, sehän siis tapahtuu Tuonelajoella, ei tässä todellisuudessa, vaan tällaisessa rajatilassa. Mikä on niin kuin esoteerisempaa ja just se, että parannetaan, herätetään kuolleesta. Se on myös vapaamuurarilla tämä sellaisia ihan perustavaa laatua olevia käsitteitä, että kuollaan sen yhden rituaalin myötä ja sitten herätään uudelleen. Tuon puoleisen ja toisen maailman tajuaminen ja sieltä ammentaminen taiteeseen on se juttu, mitä Akseli Gallen-Kallella kävi läpi. Akseli Gallen-Kallela oli hyvin kiinnostunut kansainvälisistä suuntauksista ja esoteerisista teksteistä ja hän tapasi Suomessa erilaisia noitia ja tietäjiä tuolla ympäri Suomea ja tosiaan niin kuin tämä äitinsä vaikutuksesta oli hyvin vahvasti kiinnostunut teosofiasta. Hänellä oli tällainen luonnonusko, että metsissä on henkiä ja voimia ja meressä ja ihmisessä on paljon voimia ja kristinusko ei ole välttämättä se totuus ja sen tapakristillisyys oli hänelle raivostuttavaa ja vierasta ja hän oli oppinut sen jo kotona. Gallen-Kallelasta on yritetty just kaivaa hänen taiteestaan paljon tällaisia vapaamuurarimerkkejä ja symboleja, mutta hän tosiaan teki aika suurimman osan näistä tällaisista esoteerisena pidetyistä töistään niin ennen kuin hän liittyi veljeskuntaan. Hän ei ollut siinä vapaamuurari-veljeskunnassakaan mitenkään aktiivinen. Hän oli sellainen, joka surffaili ja keräili tuolta ja täältä ja loi sitä omaa käsitystä ja totuutta haki ja loi siitä sellaisen, mitä hän laittoi taiteeseen. Että hän ei kirjoittanut mitään valtavia pamfletteja eikä ollut tuolla missään nyrkkipystyssä julistamassa.
sillä esoterialla ja okkultismilla ei nyt kuitenkaan ollut erityisesti niin hyvä niin kuin leima siihen aikaan, että sitä nyt olisi kannattanut suorastaan käyttää. Kyllä siitä esimerkiksi Kallen Kallelle seurasi ihan faktisesti hänen elämässään ongelmia. Hän teki aikoinaan symposiumin. Sehän on hyvin semmoinen, sanotaanko, että ilmeinen jollain tavalla viite okkultismiin. Tosin suurimmat ongelmat siinä syntyi siitä, että siinä oli näytetty humalaisia miehiä ja sitä tavallaan kritisoitiin. Mutta kyllä mä luulen, että se osa osuu myöskin siihen, että se on niin hämärää ja outoa taidetta, että ei sitä pidetty tavallaan oikeanlaisena taiteena. Ainakin se piti jo oppia ilmaisemaan siinä taiteessa sillä tavalla, että se ei ehkä ollut ihan ilmeistä. Hänelle tämä Kalevala, Elias Lönnrothin kokoama Kalevala, oli rakas teos jo lapsuudesta asti, nuoruudesta asti. Vaikka hän oli kosmopoliitti, niin kuitenkin tämä inspiraation lähde oli kyllä suomalainen korpi ja korven kansa, että hän tavoitteli jotain sellaista juurevaa, alkuperäistä alkuvoimaa. Ja hän oli itse persoonana hyvin alkuvoimainen. Ja siitä muodostui hänen elämäntehtävä. Suurtyö, niin suuri, että hän ei koskaan saanut sitä valmiiksi. Sellaista asiaa, mitä ei voi hankkia taiteilijana, niin on se tunne, intohimo ja se valtava vulkaaninen voima, jolla hän toteutti. Mä näen, että Kalleen muinaisuutta kuvatessaan oli eräänlainen taiteilija samani, näkijä, unien näkijä. Hän uskoi niihin uniin ja siksi me katsojat koetaan edelleen sen tunteen siirto niin voimakkaana Kallenin töissä. Siinä on sellaista läsnäolevuutta ja rehellisyyttä. Täällä Paavolan tammen yli 300-vuotisten oksien alla menneisyys kuiskii meille. Kuten Leonard Cohen kirjoittaa, monet ovat kulkeneet ennen meitä, nauraneet kuten mekin, ja monet tulevat kulkemaan meidän jälkeemme. Ihminen katoaa, luonto pysyy. Niin on aina ollut ja niin on aina oleva. Siis kansallisen epoksemme Kalevalan merkitys Suomelle on äärimmäisen tärkeä. Me ehkä ei muistetakaan, miten instrumentaalinen se oli meidän jotenkin oman kulttuurin arvostuksen nousussa. 1800-luvulla Fennomania ja Suomi oli muodostumassa. E.N. Setälä kirjoittaa 1932 Sammon arvoituskirjassa tästä, miten hänen näkökulmasta ajateltiin, että silloin ihmiset oli parempia, heillä oli luontevampi suhde hengellisiin voimiin, niiden omaan hengenvoimaan ja nimenomaan sananvoimaan. Näistä kansanrunoista, jotka on heikkarin nerokkaita, niin Lönnroth toimi tämmöisenä editorina, eli kustannustoimittajana ja teki niistä kirjan. Ja sen pohjalta sitten taas nämä Sibeliukset ja kumppanit rupesivat tekemään omia taideteoksiaan. Että se jatkuu tavallaan se tekeminen. Vieläkin jatkuu, koska jotkut heavy-bändit käyttää näitä tekstejä ja tekee jotain. Että periaatteessa semmoinen suomalainen noituus, sehän on olemassa edelleen. Että se on yksi puoli meidän identiteettiä, vaikka kaikki ihmiset ei sitä aina muista. Meillä on outo arkifetissi. Me ollaan sarjakuvastoreissaan aina jossain vaiheessa supersankareilla tapahtuu tämä, että he unohtaa sankaruutensa. Teräsmies unohtaa, että se oli teräsmies. Se menee töihin uutistoimitukseen ja kirjoittaa klikkiotsikkoja Clark Kentin hahmossa. Mä koen niitä suomalaisilla välillä vähän kuin tällainen ongelma. Mun mielessä meidän supervoima on tämmöinen eeppinen outous. Me ollaan todella outoa jengiä. Me täällä tehdään kummallisia pakanapervoiluja, mutta me halutaan uskotella itsellemme, että me on arkisia, normaaleja, tavallisia tyyppejä. Meillä on kesämökit, joka on outo pakana luontotemppeli, vaikka me ikinä käytetään näitä termiä. Saunassa hakataan itsemme oksilla, mennään avantoon. Me tehdään kaikkea vähän tällaista erikoista, mutta sitten sen päällä kuorrutteena on joku tapa uskovaisuus tai usko. Kristinusko rinnalla, siis ihmisten parissa, eli erilaiset kansan perinteet ja käytännöt. Jos ajatellaan vaikkapa jotain Itä-Suomea, niin kyllä 1800-luvullakin niin tunnettiin tämmöinen käytäntö, että vietiin haudoille tämmöisiä ruokauhreja.
loitsujen käyttö, veren seisauttamiset. Ne oli tämmöistä niin kuin kansan perinnettä, mutta ei niitä sinänsä niin kuin ihmiset ajatelleet, että okei, tämä nyt on niin kuin ikään kuin jotain erillistä pakanuutta tai tämmöistä esikristillistä perinnettä, vaan se oli semmoinen luonteva asia, että ne oli semmoisia arkisia käytäntöjä enemmänkin. Meillä ei Suomessa enää ole eläviä tällaisia perinteitä eikä laajemmin Euroopassa. Ja tästä johtuu tämä tällainen fragmentaarisuus ja koko esoteerisen maailman suuri ongelma, että mistä me löydetään autenttinen henkinen perinne. Sellainen, joka nojaa johonkin, niin kuin mikä on vuosisatoja tai vuosituhansia vanha, eikä vain jonkun yksilön keksimä sen omien tarkoitusperien niin kuin mukaan. Ja tästä syystä meillä on länsimaissa hyvin paljon hämäräperäisiä liikkeitä ja hahmoja koko esoteerisen ja varsinkin okkultistisen kentän tasolla. Aika suuri osa nykypäivän okkultismista on juuri tällaisia niin kuin mysteerikultteja, jotka pohjautuu johonkin aika uuteen, yleensä johonkin vahvaan karismaattiseen yksilöön ja sen ymmärryksiin tai käsityksiin tai kokemuksiin. Kun taas sitten mä näen, että esoteria on tällaisen autenttisen, oikean, henkisen perinteen se sisäinen ulottuvuus, joka aina liittyy laajempaan perinteeseen ja laajempaan kulttuuriin. Että se ei ole niin kuin eristyksissä siitä muusta maailmasta, vaan se on sen tavallaan sen ulkoisen maailman se sisäinen sydän. Pakanallisen perinteen mukaan jumalat ilmenevät tässä maailmassa ja ihminen voi olla heidän kanssa tekemisessä. Mutta jumalat on myös ikuisia, eli he on myös tällaisia niin kuin ajan tuolla puolen olevia hahmoja. Mä sanoisin, että se suuri ero pakanallisuuden ja näiden mysteerikulttien ja abrahamilaisen perinteen välillä on, että me sanotaan ikään kuin kyllä maailmalle. Että me sanotaan, että maailma on hyvä. Ja mä uskon, että jos me suhtauduttaisiin maailmaan siihen, että se on pyhä ja hyvä, niin ehkä se olisikin enemmän pyhä ja hyvä. Meillä on tietyssä mielessä toinen jalka metsässä. Matka täältä globaalista, kehittyneestä, modernista maailmasta tuohivirsuihin ei ole niin kauhean pitkä meille. Tämä tietyllä lailla värittää mun mielestä suomalaista henkisyyttä. Sitä, millaisia muotoja vaikka esoteeriset liikkeet on saanut Suomessa. Ervastillahan oli tämmöinen ajatus, että on mahdollista rakentaa tällainen niin kuin, vähän niin kuin synteesi tästä niin kuin kristillisestä ja pakanallisesta perinteestä. Ja hänellähän siis Kalevala oli selkeästi tämmöinen niin kuin sakraali pyhä kirja. Hän ikään kuin ajatteli, että tämmöinen Suomen henkinen tie, siinä on mukana myös tämä niin sanottu tämmöinen pakanallinen perinne ja sen kautta kuljetaan myös tähän niin kuin esoteeriseen kristinuskon suuntaan. Pekka Ervast oli okkulttinen saarnamies, henkinen opettaja ja kirjailija. Hän kiersi puhumassa satapäisille yleisölle suomalaisilla työväentaloilla ja hänen kirjallinen tuotantonsa kattaa yli 70 teosta. Hän toimi teosofisen järjestön johtotehtävissä, mutta erkaannuttuaan heistä hän vuonna 1920 perusti suomalaisen ruusuristin. Tämä suomalainen ruusuristiläisyys sai sitten ihan omat muotonsa ja virityksensä täällä pohjan perukoilla Pekka Ervastin myötä. Ehkä keskeisin ruusuristiläinen ajatus on se, että ensinnäkin se ilmoittaa olevansa osa H.P. Blavatskin 1275 alulle panemaa teosofista liikettä. Sitten 1920 se sai muodon tässä ruusuristiläisyydessä. Siinä korostetaan Jeesus Kristuksen opetuksia, että jos ihminen pyrkii vaan elämässään noudattamaan Vuorisaarnan elämänohjeita, niin hän vääjäämättä tulee lopulta totuuden tietoon. Tämä oli niin kuin Pekka Ervasti se keskeinen sanoma. Hän kävi omaa tietää jo hyvin nuoresta lähtien. Häntä innosti nämä henkiset asiat ja hänellä oli jo lapsesta lähtien myös tämmöisiä ruumiista irtautumiskokemuksia. Lukiopoikana sai ensimmäisen teosofisen kirjan käteensä, niin hän tajusi, että tässä on nyt vastaukset hänen kysymyksiin. Ja teosofisissa piireissä kyllä huomattiin hänet hyvin nuorena, että hän oli teosofista innostunut ja lähti heti näihin Suomen teosofisen liikkeen pyrkimyksiin. Ja hän saavutti siellä asemaa ja sitten kävi myös Tukholmassa
Hän tapasi sitten Henry Steele Olcottin, joka oli tullut sitten vierailulle ja joka oli siis toinen teosofisen liikkeen perustajajäseniä. Ja sitten myös Greivitar Wachtmeisterin, joka oli Blavatskin tämmöinen seuralaisneiti. Sillä tavoin Ervasti tapasi kaikki tämmöiset enemmän tai vähemmän esoterian ja teosofisen liikkeen merkittävät opettajat maailmassa, H.P. Blavatskia lukuun ottamatta. H.P. Blavatski kirjoitti, että Kalevala on ihan poikkeuksellinen teos. Niin sitten Ervasti innostui kanssa aiheesta ja 1916, kun ilmestyi sitten Kalevalan avain, niin hän siinä alkupuheessaan sanoi, että kun Rudolf Steiner ja H.P. Blavatskikin ovat tällä tavoin ylistäneet tätä Kalevalaa, niin jospa hänkin nyt tohtii. Tieteellisissä piireissä tietysti tyrmättiin aika rajusti ja itse asiassa tyrmätään vieläkin. Eino Leino sitä kehuu tätä Ervastin kirjaa ja oli sitä mieltä, että tämä Kalevala on meidän ikioma ikkuna teosofiaan. Että vertaisi myös näin. Voisi sanoa, että se teosofia se levisi kuitenkin niin laajalle. Ervast oli varsin hyvä puhuja. Hän pyrki puhumaan sillä kielellä, mitä kansa ymmärtää. Vahvasti perusti oman opetuksensa siihen, voisi sanoa kristinuskon perinteeseen sillä tavoin, koska kansallehan tietysti oli tuttuja Raamattu ja Uuden testamentin kertomukset ja niin edelleen. Että aika hankalaa olisi ruveta puhumaan jostain sanskriitin perinteestä tai jostain alkemistisesta symboliikasta, mitä Keski-Euroopassa ehkä laajemmin harrastettiin. Kyllä hänessä oli semmoista karismaa ja valovoimaa. 1925 hän oli Helsingin kirjastojen lainatuin kirjailija. Työväenliikkeeseen tuli aika vahva tämmöinen teosofinen suuntaus. Ja Ervastkin oli innostunut, että tulevaisuus on enemmän tai vähemmän sosialistinen. No silloin sosialismiaan oli se, että jos vaadittiin 8 tunnin työpäivää, niin sehän oli ihan hirveätä sosialistista propagandaa. Spiritualismi oli 1800-luvulla levinnyt, suosiota saavuttanut ilmiö. Siinä uskottiin, että kuoleman jälkeen vainajan henki jää elämään ja medio voi ottaa siihen yhteyden. Siinä ikään kuin monet ajan ilmiöt osui jotenkin yhteen ja puhutteli ihmisiä. Ja nimenomaan tämmöinen moderni medioituminen, erilainen tämmöinen moderni viihde ja tämmöiset spektaakkelitapahtumat yhdistyi tähän spiritualismiin sitten myös, kun järjestettiin tilaisuuksia, missä mediot houkutteli henkiä esiin. Ja sitä voi tosiaan pitää tämmöisenä hyvin kristillisenä liikkeenä myös, tätä spiritualismia. Ja sitten sen rinnalla ikään kuin elää tämmöinen populaarimpi spiritismin muoto, mikä sitten houkutteli ja kiinnosti ihmisiä ja sai heidät kokeilemaan yhteydenpitoa henkiin ja erilaisia tapahtumia ja muita istuntoja järjestämään. Tämä spiritualismi oli se, johon Helmi Kruun sitten silloin 1920-luvun loppupuolella Lontoossa tutustui ja se sai ikään kuin hänet valtaansa. Ja siinä ajatuksena on se, että meillä on mahdollisuus saada yhteys kuolleisiin läheisiin ja henkimaailmaan ja ikään kuin sitä kautta kehittää itseämme paremmiksi ihmisiksi. Siihen liittyy myös ajatukset tasa-arvosta ja suvaitsevaisuudesta ja tämmöisestä kristillisesti hyvästä elämästä. Helmi Kruun oli tosiaan kirjailija, kääntäjä, toimittaja. Häntä voi pitää suomalaisen spiritualismin äitinä, että hän ikään kuin toi tämän englantilaisen spiritualistisen liikkeen Suomeen ja perusti Suomen spiritualistisen seuran 1946 täällä Helsingissä ja toimi tämän seuran keskeisenä jäsenenä sitten monta vuosikymmentä. Spiritualismiin ja spiritismiin liittyy monia tämmöisiä henkisiä tiloja ja henkisiä harjoitteita. Ja yksi on tämä niin sanottu automaattikirjoittaminen tai automaattipiirtäminen, joka voi olla hyvin monenlaista. Ja ehkä tämmöisissä äärimmäisissä tilanteissa automaattikirjoittaminen on sellaista hyvinkin semmoisessa intensiivisessä sulkeutuneessa tilassa tapahtuvaa ryöpsähdyksen omasta kirjoittamista, jossa ikään kuin
ihminen kokee olevansa vain välikappale hengiltä tulevalle tekstille. Mitä ilmeisimmin on selvää, että hän oli selväkuuloinen, että hän ikään kuin kuuli tämän henkioppaiden puheen ja sitten kirjoitti sen ylös. Se ei todennäköisesti ole ollut tällaista ryöpsähdyksenomaista, pakonomasta kirjoittamista, vaan ammatti-ihmisenä hän on kirjoittanut koneella ylös, mitä henkiopas on hänelle sanellut. Hän puhuu mestarista, jolla hän selkeästi tarkoittaa Jeesusta. Ja sitten hänellä on näitä henkioppaita, jotka on jo siellä henkimaailmassa olevia korkeampia olentoja, jotka on päässeet lähelle mestaria, joilla on ikään kuin tämä tieto, mikä pitäisi sitten olla myös tavallisilla ihmisillä. Ja tämä oppailta välittyvä tieto tulee sitten Helmi Kruunin kirjoissa esiin ikään kuin sellaisena hän niin kuin myös elämän ohjeina, että miten tätä maanpäällistä elämää kuuluisi elää ja miten voi sitten siirtyä henkimaailmaan tällaisena viisaampana, parempana olentona. Antroposofia syntyi 1913, kun Rudolf Steinerin ja teosofisen liikkeen johdon välit kärjistyivät. Antroposofia on Rudolf Steinerin kehittelemä aate, jossa voi nähdä muun muassa teosofiaa ja kristillistä mystiikkaa, ruusuristiläisyyttä, idän filosofiaa taustalla. Siinä ytimessä on se ajatus siitä ihmisen henkisyydestä, että ihmisessä on se tavallaan henkinen ulottuvuus ja sitä on mahdollista kehittää. Ja sitten antroposofia on valtavasti tavallaan se käytännön sovelluksia, että tyypillistä ja epätyypillistä ehkä muille tämmöisille vastaaville. Että on olemassa siis niin kuin Steiner-koulut eli koulutus, sitten on olemassa niin kuin lääketieteen sovelluksia, on olemassa erilaisia taideasioita, niin kuin eurytmia, arkkitehtuurin puolella myöskin, goetheanistinen arkkitehtuuri, ja on olemassa niin kuin biodynaaminen maanviljelys. Et sillä on valtavasti tämmöisiä eri käytännön alueiden sovelluksia. Steiner ajatteli, että tie siihen esoterisen tiedon tavallaan ytimeen, niin se on nimenomaan tieteellinen tie ja se on niin kuin ajattelun kautta, miten siihen päästään. Se, mitä hän tekee, niin se on hyvin voimakkaasti kytköksissä niin kuin tieteeseen ja tietoon. Nykynäkökulmasta voi olla hämmästyttäväkin ajatus, mutta se oli ehdottomasti se, niin kuin mitä Steiner ajatteli. Steiner opetuksineen veti puoleensa suuren joukon ihmisiä. Heihin kuului myös suomalaisten mahtisukujen, Donnerien ja Sinebrychoffien jälkeläiset, liikemies Uno Donner ja hänen kirjailijavaimonsa Olli Donner. Hän kirjoitti lapsille ja aikuisille. Hän kirjoitti draamaa, romaaneja, lyriikkaa, oikeastaan kaikkea mahdollista. Aika paljon sellaista hyvin esoteerista materiaalia, mikä ei sit aikalaislukijoille kovin hyvin auennut. Mutta toki sit myös vaikka lasten näytelmä, mistä tykättiin tosi paljon, mitä käytiin katsomassa innokkaasti. Mä sanoisin, että se oli myös osittain aika modernistista se hänen tuotantonsa, että se jollakin tavalla omana aikanaan jäi senkin takia varjoon. Mutta hän kirjoitti siis yli 30 teosta elämänsä aikana. Usein saatui tuossa samana vuonnakin useita teoksia, että se kirjoitustahti oli tosi kova. Kyllä ne on hyvin pitkälti unohtunut, että niissä on niin paljon sellaista jotenkin, mitä on ehkä vaikea lähestyä, just se esoteerinen materiaali ja se modernius ja toisaalta niitä ei ole käännetty myöskään suomeksi, että suomeksi niitä ei ole mahdollista lukea. Heidän elämäntapansa oli ehkä ennen kaikkea täysin kosmopoliittinen, että kuitenkin aina se todellinen koti oli jossakin tuolla Keski-Euroopassa, että he vietti valtavan pitkiä aikoja hotelleissa. He oli kosmopoliitteja ja sitten he oli tietenkin esoteerikkoja, että he seurasivat Rudolf Steineria niin kuin hyvin pitkän ajan elämästään, niin vuosikymmenestä toiseen kuunteli hänen luentoja silloin, kun hän eli ja sitten hänen kuoleman jälkeen toteutti sitten hänen niin kuin aloitteitaan muilla tavoilla. Uno Donner ja Steiner olivat kirjeenvaihdossa ja olivat paljon tekemisissä just liittyen niin kuin seuran asioihin, eivät niin kuin ehkä henkilöinä niinkään, mutta niin kuin järjestelivät paljon kaikennäköisiä luentosarjoja ja seurojen toimintaa ja tällaista. Ja sitten silloin, kun Donnerit tapasivat Steinerin 1913 Lontoossa, niin silloin jo Olli Donner on saanut sellaisen meditaation Steinerilta henkilökohtaisesti, joka hänellä oli pienellä lapulla sitten tallessa elämänsä loppuun. Ja siinä lukee, että hän on niin kuin harjoittanut sitä koko elämänsä joka päivä siitä lähtien. Donnerit halusi jättää perintönsä antroposofian ja tieteen palvelukseen. Ne jätti sitten perintönsä tällaisen niin kuin tutkimusinstituutin perustamista varten. Ja tämä on siis uskontotieteen ja kulttuurihistorian
tutkimusinstituutti, joka toimii edelleen tänä päivänä. Ja täältä löytyy siis Pohjoismaiden suurin uskontotieteellinen kirjasto edelleenkin Kelarista. Okkultismi ja tasa-arvokysymykset eivät ole kaksi asiaa, joita automaattisesti liittäisi heti toisiinsa. Kuitenkin 1800-luvun esoteerinen kenttä veti puolensa laajasti niin miehiä kuin naisiakin. Maailmassa, jossa äänioikeuden kaltaiset asiat olivat vielä kaukana tulevaisuudessa, tarjosi esoterian kenttä naisille mahdollisuuksia. Jos mietitään näitä esoteerisia liikkeitä 1800-luvun loppupuolella 1900-luvun alussa, niin ehkä kyse on enemmänkin semmoisesta historiankirjoituksen sokeasta pisteestä ja siitä, että miten tätä meidän kansallista Suomen historiaa on rakennettu nimenomaan näiden suurmiesten varaan ja ikään kuin jätetty tahtoen tai tahtomatta näkemättä, että siellä on ollut myös paljon naistoimijoita. Ja kun asiaa sitten on tutkittu enemmän, niin on löydetty paljon myös naisia, jotka on taiteilijoina, kirjailijoina, muusikoina myös niin kuin tätä ikään kuin esoteerisuutta ilmentäneet taiteessa ja myös olleet sitten ihan niin kuin näissä järjestöissä ja liikkeissä mukana. Nimenomaan teosofisessa seurassa, antroposofisessa seurassa jäseninä oli ihan yhtä lailla naisia kuin miehiäkin ja antroposofinen seura oli itse asiassa aika naisvaltainen, että se jotenkin puhutteli naisia enemmän. Jos puhutaan spirituaalisesta seurasta ja spirituaalisesta liikkeestä myös kansainvälisesti, niin siellä on ollut paljon naisjohtajia ja naistoimijoita ja tietenkin myös teosofiassa Blavatskia ja Anni Besanttia unohtamatta, että on myös tämmöisten niin kuin, myös suurnaisten historiaa sitten tietyllä tapaa myös, mutta myös sitten ihan tämmöisten niin kuin, tavallisten naisten historiaa. Hänellähän oli tämmöisiä spiritualistisia ajatuksia, se oli kai enemmän tai vähemmän muotia ja hän harrasti tätä spiritismia siellä ja he pitivät tämmöisiä spiritistisiä istuntoja, mutta että vääjäämättä hän sitten törmäsi jossain vaiheessa teosofiaan, niin hän oli tilannut Ruotsista H.P. Blavatskin salaisen opin ja oli sitä lukenut ja innostunut kovasti siitä ja hän kirjoitti sitten jollekin ystävälleen, että hän on nyt täysin hurahtanut tähän teosofiaan ja lukee sitä suurella innolla. Ruusuristilehden palstoilla eikä muuta, niin Minna Kantista ei sitten puhuta kyllä sen kummemmin, että hänellä oli vaan tämmöinen vaihe, miten paljon se vaikutti hänen ajatteluunsa. No sillä tavoin tietysti hän ajoi tätä naisten emansipaatiota ja naisten oikeuksia ja oli niin kuin hyvin avarakatseinen monessa suhteessa. Sai sitten kirkollisten piirien vihat päällensä, mutta ei hän välittänyt siitä. Siinä missä yhteiskunta tuolloin oli hyvin epätasa-arvoinen ja naisilla oli aika vähän liikkumavaraa, niin juuri näissä esoteerisissa liikkeissä naisilla oli vähän enemmän tilaa hengittää ja olla omia itseään ja silti nousta johtotehtäviin. Samoin mitä tulee spiritismiin tai spiritualismiin, niin se katsottiin usein vielä enemmän naisten alueeksi kuin miesten alueeksi. Nimittäin ajateltiin, että nainen on vastaanottavampi kaikenlaiselle hengelliselle henkien toiminnalle, jolloin vaikkapa mediot oli paljon useammin naisia kuin miehiä. Sen voi ajatella silläkin tavalla, että naisen käyttäytyminen oli hyvin säänneltyä, mutta kas kummaa, jos naisen ottaa valtaansa joku oikein tulisieluinen mies tai joku aistikas rakastajatar menneiltä vuosituhansilta, niin eihän se ollut sit naisen vika, jos hän alkoi pitää palopuheita tai käyttäytyä hyvinkin aistillisesti. Se oli se henki, joka oli hänet ottanut valtaansa, jolloin naiset pystyivät murtamaan käytöksen ja käyttäytymisen rajoja ihan vaan sanomalla, että en se minä ollut, se oli henki, joka oli ottanut minut valtaansa. Tavallaan pohjaa myös siihen, että meillähän on Suomessa hyvin vahva tämmöinen horrossaarnaaja-perinne, mitä ei ole melkein missään muualla ainakaan näin vahvana. Mikä tarkoittaa sitä, että tämä saarnaaja, usein nainen, menee tämmöiseen transsitilaan tai kuten silloin sanottiin horrokseen, ja sitten Jeesus alkaa puhua hänen kauttaan. Nainen vaietkoon seurakunnassa, eikö niin? Mutta jos
saarnaaja ei olekaan nainen itse, vaan se onkin Jeesus, joka puhuu hänen kauttaan, niin sitten kyseessä ei voi olla millään tavalla synti, vaan kyseessä on Jumalan ihme. Paitsi sukupuoli, niin myös sellaiset asiat kuin vaikka seksuaalinen suuntautuminen oli vähemmän merkityksellisiä siinä kohtaa, kun etsittiin tietoa, totuutta ja valoa. Heistä yksi on Vera Hjelt, joka on tehnyt elämässään hurjan paljon kaikkea. Hän on ollut teollisuuspamppu, perustanut sahan tuohon Helsinkiin. Hän on ollut kansanedustajana, mutta vasta ihan viime aikoina on löydetty sellainen tieto, että hän oli myöskin salatieteilijä. Hän on ollut mukana erilaisissa spirituaalisissa toiminnoissa ja myös spiritismi oli hänelle rakasta, hänelle ja hänen naispuoliselle kumppanilleen. He ottivat osaa muun muassa hyvin kuuluisaksi ja maailmallakin tunnetuksi tulleeseen istuntoon, jossa englantilainen medio, joka kulki taiteilijanimellä Madame d'Espérance, esitti Helsingissä hyvin poikkeuksellisen numeron, jossa hänen alaruumiinsa dematerialisoitui. Se oli valtava asia silloisille spiritistipiireille kautta maailman. Siitä kirjoitettiin tutkimuksia, siitä keskusteltiin sanomalehdistössä. Se oli tilanne, joka todisti teorian, jonka mukaan medio lainaa omasta ruumiistaan materialisoituvalle hengelle. Se oli siihen aikaan hämmästyttävää. Se oli todiste, viimeinen todiste siitä, että totisesti tämä teoria piti paikkansa. 1910-luvulla Kyllikki Ignatius oli mukana ryhmässä, joka tarkasteli Kalevalaa okkultistisesti. He kutsui itsensä Marjatta-liikkeeksi ja se oli pääasiassa naisten johtama liike. Jäseniksi kutsuttiin elävät ja kuolleet suomalaiset, jotka halusivat toimia Suomen kansan ja Suomen tulevaisuuden eteen. Siellä oli kuolleina jäseninä muun muassa Runeberg, Topelius ja muut tällaiset suomalaisuuden suuret nimet. Tarkoitus oli tehdä työtä sopusoinnun ja muiden naisellisten hyveiden merkeissä. Siellä järjestäydyttiin erilaisiksi renkaiksi, jotka tutkivat Kalevalaa ja muuta kansanperinnettä eri näkökulmista. Kyllikki Ignatius oli tärkeä henkilö muun muassa Eino Leinon teosofisten näkemysten muodostumisessa. He oli hyviä kavereita ja Eino Leino seukkasi Kyllikki Ignatiuksen hyvän ystävän Aino Kallaksen kanssa. Myös Eino Leino oli ajan hengen mukaisesti kiinnostunut esoteriasta ja erityisesti teosofinen ajattelu tuntui olevan lähellä häntä. Hänen romaaninsa Alla kasvon kaikki vallan on voimakkaasti teosofisen ajattelun vaikuttamaa. Leino oli kiinnostunut teosofiasta samaan tapaan kuin monet hänen aikalaisensa näissä kulttuuritaidepiireissä. Hän perusti 1900-luvun alkupuolella tämmöisen Sunnuntai-nimisen lehden, jossa käsiteltiin myös teosofiaa, tai se oli tämmöinen niin kuin teosofinen lehti. Se kiinnostus teosofiaan monien kohdalla voi olla hyvin erityyppistä, että on voinut olla joiden kohdalla semmoista niin kuin syvempää, ja sitten toisten kohdalla ehkä semmoista vähän ajan hengen mukaan menemistä, koska se oli tietyllä tapaa tämmöinen niin kuin populaaritrendi. Mulle se henkilökohtainen todistusvoima on hänen teoksessaan Alla kasvon kaikki vallan, joka on puhtaasti teosofinen näkökulma, jossa hän kuvaa, siinä on siis romaanihenkilön tämmöinen henkinen kokemus, mutta mulle se on niin kuin selkeästi, hän kuvaa omaa henkistä uudesti syntymiskokemusta, jonka kautta hän vääjäämättä muuttui. Siitä hänet tunnistaa niin kuin pesun kestäväksi teosofiksi. Tiedän, että hän on olemassa. Hän, jota kaikki kirkkokunnat kiittävät ja jonka palvelus on yhteistä kaikille uskonnoille. En ole löytänyt häntä kirjoista eikä kansantaruista. En luonnosta enkä yksilöiden ja kansojen elämästä. Olen löytänyt hänet omasta kuolemattomasta itsestäni. Historia ei aina ole armollinen tai tasapuolinen. Se kätkee sisäänsä monia unohdettuja tarinoita.
Suomalaisessa historiassa yksi tällainen nimi on runoilija ja kääntäjä Arni Kouta. Hänen työnsä vaipui unholaan vuosikymmeniksi, kunnes 2000-luvulla uusi kiinnostus heräsi. Siihen vaikutti Koudan pelikunnan löytämä kuva-arkisto, hänen avopuolisonsa Elsa Rogerin ottamia valokuvia. Nuo kuvat antavat meille ikkunan tuon ajan kulttuuripiirien elämään. Arni Kouta oli kirjailija, kääntäjä, oli kirkkoherran poika, syntyi 1884 ja kuoli jo 1924, eli vain 40 vuotta. Se, mistä Arni Kouta yleensä nykyään muistetaan, jos hänet jostain muistetaan, niin on se, että hän on tehnyt ensimmäisen Nietzsche-suomennoksen 1907 ilmestynyt Näin puhuit Zarathustra. Hän tosiaan julkaisi useamman runokokoelman. Vuonna 1905 ilmestynyt Tulijoutsen oli hänen ensimmäisensä hyvin tällainen nietzscheläinen nuoren miehen, 21-vuotiaan miehen kirjoittama runokokoelma. Ja sen jälkeen hän julkaisi vielä monta ja oikeastaan vain yhden tämmöisen enemmän proosateoksen, tämmöisen Elämä ja kuolema -nimisen, vähän tällaisen esseistisen novellimaisen kokoelman, mutta muuten ennen muuta runoutta. Kouta tunsi Pekka Ervastin hyvin. Kouta oli siinä 1910-luvulla mukana teosofisessa seurassa. Hän ei varmaankaan ollut siinä ikään kuin järjestössä mitenkään aktiivinen, mutta hän oli Teosofien lehdessä mukana. Ja siinä vaiheessa, kun Ervasti päätti perustaa Ruusuristi-järjestön, niin Kouta oli siinä hyvin aktiivisesti mukana. Koudan elämää voi tarkastella traagisena elämänä myös. Hän käytti morfiinia ja kokaiinia ja joutui näiden riippuvuuksien takia myös hoitoon 1910-luvulla. Selvästi hänen kirjeistään voi lukea, että hänen psyykkensä oli hyvin tällainen ailahteleva. Hän tunsi suuresti ja oli hyvin taipuvainen tällaiseen pateettisuuteen ja mahtipontisuuteen ja murheen alhossa kulkemiseen. Monet vaikeudet piinasivat Koutaa ja hän tosiaan päätyi helmikuussa 1924 ottamaan yliannoksen lääkettä ja tekemään itsemurhan. Ja varmasti tämä Koudan elämän päätös on yksi asia ehkä, mikä on voinut vaikuttaa hänen unohdukseensa. Ja tietenkin se, että hän eli vain 40-vuotiaaksi, ei tiedetä minkälaiseksi hänen uransa olisi ehkä muodostunut, jos hän olisi elänyt vanhaksi. Se on varmasti yksi syy. Kiinteä toimintansa teosofisessa seurassa ja Ervastin rinnalla ja näissä esoteerisissa lehdissä on ikään kuin sysännyt häntä vähän niin kuin marginaaliin tästä valtavirta-historiasta tai historian kirjoituksesta tai kirjallisuushistoriasta. Hän on niin kuin hämmästyttävän unohdettu edelleen. Kallion kirkossa sijaitsee kuvanveistäjä Sigrid af Forsellesin teossarja Ihmissielun kehitys. Af Forselles oli yksi näistä historian unohtamista taiteilijoista. Sikäli hyvinkin merkittävä taiteilija Suomen taidehistorian kannalta, että hän oli näitä ihan ensimmäisiä naisia, jotka lähti niin kuin kuvanveistäjän uralle. Ja oikeastaan häntä voi tavallaan pitää ensimmäisenä, joka teki tämmöisen täyden elämäntyön ja niin kuin taiteellisen uran kuvanveiston parissa. Hänen taiteensa yhteydet myöskin sitten esoteerisuuteen on hyvin selkeät ja se on varmasti osittain ollut sellainen tekijä, joka on johtanut niin kuin hänen marginalisoitumiseensa, että hänen taidettaan ei ole ymmärretty eikä se ole sopinut osaksi tätä kansallista kertomusta niin kuin millään lailla. Sigrid af Forselles opiskeli Pariisissa 1800-luvun lopulla ja hyvin varhain todennäköisesti siellä sitten kiinnostui jo näistä esoteerisista ilmiöistä. Ja hän on sellainen taiteilija, jonka kohdalla ei ole niin kuin mitään epäselvyyttä siitä, että hänellä oli niin kuin yhteyksiä. Hän oli hyvin kiinnostunut teosofiasta ja spiritualismista ja löytyy hänen kirjeistään ja se oli hyvin hänen aikalaistensa tiedossa. Hänen tämä suurteoksensa Ihmissielun kehitys, 5-osainen reliefisarja, jonka 4 osaa on Kallion kirkossa. Se 1 osa on Ateneumin kokoelmissa, sen sarjan ensimmäinen osa. Ja tämä, että se on niin kuin rikottu se kokonaisuus, niin on osaltaan sit edesauttanut sitä tulkinnan vaikeutta.
siinä on mun mielestä hyvin selkeä semmoinen niin kuin esoteerinen juonne. Se ensimmäinen osa sen aiheena on Ragnarök, eli se liittyy niin kuin skandinaaviseen mytologiaan. Ja sitten ne seuraavat osat on tulkittu sillä tavalla, että ne olisi täysin kristillisiä ja sen takia ne on sitten voitu sovittaa sinne kirkkoon. Mutta seuraavassa osassa sitten on tämmöinen vanhan testamentin aihe, Babylonin vankeus, ja sitten keskimmäisessä osassa Jeesuksen vuorisaarna. Ja sitten ne 2 viimeistä osaa kuvaa tämmöistä ihmishengen niin kuin lopullista kirkastumista, missä johdattajana on niin kuin Jeesus. Tämä on ollut helppo tulkita kristinuskon näkökulmasta, mutta sitten jos me ajatellaan sitä kokonaisuutta, niin sehän väkisin se ensimmäinen osa niin kuin rikkoo sen, että se ei voi olla puhtaasti kristillinen taideteos, koska se ensimmäinen osa on niin kuin skandinaavista mytologiaa. Eli oikeastaan ainoa mahdollinen tapa sitten tulkita sitä on se, että lähdetään pohtimaan sitä siitä semmoisesta esoteerisesta näkökulmasta, jossa niin kuin kaikilla uskonnoilla on yhteinen alkuperä, yhteinen lähtökohta, että kaikki niin kuin perustuu siihen samaan totuuteen, joka sitten tämä Afor Sellesin teos ikään kuin esittää semmoisen ihmissielun ja samalla koko ihmiskunnan henkisen evoluution. Symbolismi ja esoteeriset teemat limittyvät usein yhteen. Simberg oli yksi heistä, jotka toivat symbolistista maalaustyyliä Suomeen. Hänen maalauksissaan ilmiöt, kuten kuolema tai vuoden ajat, saivat inhimillisen hahmon. 1900-luvun alussa Hugo Simberg sai uransa suurimman maalausurakan, Tampereen tuomiokirkon maalaamisen. Hän teki työtä käskettyä ja aiheutti skandaalin. Hänen maalauksiaan, katosta roikkuminen käärmeineen ja alastuminen ihmishahmoineen, pidettiin kirkkoon sopimattomina. Hugo Simbergin nuoruudessa merkittävä tapahtuma oli, kun hän pääsi Akseli Gallen Gallelan oppilaaksi. Hän muutti asumaan Råvedelle, jossa Gallenin erämaa Atelier sijaitsi. Molempia heitä yhdisti kiinnostus esoteerisiin teemoihin. Kun Simberg tuli nuorena poikana Gallenin oppiin, niin hän heti näki Gallen, että tässä Simbergissä on niin omintakeinen, primitivistinen eli naivistinen tyyli. Tai hän piti, että tämä Simberg on ikään kuin tällainen keskiaikainen taiteilija, jolla on tällainen oma naivi, vilpitön, lapsenmielinen maailmankatsomus tai kuva ilmentää näitä maailmaa. Ja hän ei alkanut opettaa omaa symbolistista tai realistista kuvallista ilmaisua, vaan päinvastoin tuki Simbergin omaa ilmaisua. Hänellä oli samantyyppisiä käsityksiä, mitä Gallen Gallelalla oli esimerkiksi selvänäköisyyden suhteen. Eli tavallaan tämä on semmoinen aika tyypillinen tuon ajan taiteilijoille ajatus siitä, että jotenkin voitaisiin nähdä tämän todellisuuden niin kuin tuolle puolen henkisempiin sfääreihin, ja se selvänäköisyys on siinä semmoinen keskeinen osa, eli yliaistillisesti voidaan havainnoida. Tampereen tuomiokirkossa on nämä Köynnöksen kantajapojat. Siinä myöskin tulee se kiinnostavalla tavalla se suhde kristinuskoon, koska nämä Köynnöksen kantajapojat edustaa siellä tämmöistä, ne on apostoleja, Jeesuksen ensimmäisiä opetuslapsia, mutta Simberg on kuvannut ne lapsina, alastomina lapsina, ja siinä tulee tämmöinen niin kuin ajatus siitä, että lapsena voi vielä ikään kuin alkuperäisesti ja luonnollisesti siinä selvänäköisyyden tilassa. Niillä on se alkuperäinen tieto. Tämä on niin kuin Simbergin taiteessa yksi sellainen keskeinen ajatus, että lapsella on vielä olemassa se kyky nähdä oikealla tavalla niihin henkisempiin sfääreihin. Se tulee selkeästi esiin esimerkiksi tämmöisessä Säkkijärven poika-teoksessa, missä on tämmöinen munkinkaapuun pukeutunut nuori poika, joka katsoo aika tyhjällä tavalla eteensä, ikään kuin ei yhtään mihinkään, mutta samaan aikaan sieltä alkaa ilmestymään siitä mustuudesta kuvioita ja näkyjä hänen eteensä. Eli hänellä oli tämmöinen ajatus siitä, että lapset edustaa ikään kuin semmoista alkuperäistä, oikeanlaista henkisyyttä, ja siksi hän on myös kuvannut siellä Tampereen tuomiokirkossa nämä apostolit lapsina. Taidemaalari Pekka Halonen kuului Tuusulanjärven taiteilijayhteisön keskeisiin nimiin. Hänet tunnetaan ensisijaisesti luontokuvauksistaan, mutta voiko hänen taiteestaan löytää merkkejä myös ajan esoteerisista liikkeistä?
Nämä on hyvin keskeisiä ajatuksia myös Halosella, joka teki alttaritauluja. Hän halusi kuvata oikeaa kristinuskoa, sitä minkä hän kuvitteli ja itse koki tämmöiseksi kristinuskon oikeanlaiseksi opiksi. Hän viittasi usein Vuorisaarnaan, että silloin Jeesus on aikoinaan antanut sen oikean opin siellä Vuorisaarnassa ja kaikki sen jälkeen tehdyt tulkinnat on vääriä. Tämäkin on semmoinen esoteerisuudelle tyypillinen ajatusmaailma siitä, että voidaan lukea Raamattua toisin, voidaan etsiä kristinuskosta ne oikeat piirteet ja tavat. Halonen halusi tätä omaa kristinuskoaan tuoda sitten niissä tauluissaan esiin. Että hän ei esimerkiksi hyväksynyt missään nimessä ristiinnaulittua eikä halunnut kuvata ristiinnaulitsemisen hetkeä, koska se ei hänen mukaansa kuulunut Jeesuksen oikeaan oppiin. Jälleen tullaan tavallaan semmoiseen yhteen hyvin leimalliseen ajatteluun, että voidaan etsiä tietyistä uskonnollisista traditioista, pyhistä kirjoista. Niihin kirjoihin etsitään semmoinen omanlainen tapa lukea niitä, koska ajatellaan, että niihin sisältyy sitä salattua tietoa. Eli samalla tavalla nämä taiteilijat on lukenut Raamattua. Sieltä on etsitty se kristinuskon oikea ydin, oikea salattu ydin. Ja sitä haluttiin sitten kuvata niin Tampereen tuomiokirkossa kuin Juseliuksen mausoleumissa ja sitten myöskin näissä Halosen alttaritauluissa. Kyllä kaikilla näillä 3 taiteilijalla niin jollain tavalla se oma maailmankuva oli siinä määrin liittyi siihen esoteeriseen ajatteluun, että se avaa kyllä mielekkäitä ulottuvuuksia tosi moniin heidän teoksiinsa. Sillä on ollut vaikutus sen ajan tieteeseen, sillä on ollut vaikutus sen ajan taiteeseen ja moniin muihin yhteiskunnan alueisiin. Meillä on ollut poliitikkoja, jotka on käynyt kyselemässä selvänäkijöiltä, miten kannattaa asioita tehdä siinä, missä taiteilijat niin ne on istunut samojen selvänäkijöiden niin kuin luona. Että kyllä sillä on ollut siis laaja merkitys kerta kaikkiaan. Se on ollut semmoisissa niin kuin tasoissa, mitä ei kaikki ole välttämättä osannut niin kuin lukea ja muuta, eikä sitä historiaa ole vieläkään kirjoitettu. Se on oikeastaan niin kuin läpi 1900-luvun sillä esoteerisella maailmankuvalla on niin kuin merkitystä. – 1900-luku marssitti mukanaan joukon merkittäviä hahmoja esoteeriselle kentälle. Heihin kuuluivat muun muassa brittiläinen maagi Aleister Crowley, sveitsiläinen psykologi Carl Gustav Jung sekä kreikkalais-armeenialainen mystikko G.I. Gurdjieff. Heissä jokaisessa oli annos neroutta, annos hulluutta ja annos huijaria. Jokainen heistä jätti perinnön, josta yhä ammennetaan. Mulle yksi kiehtovimpia esoteerisia filosofeja on Georgi Ivanovich Gurdjieff, joka oli siis armeenialais-kreikkalainen mattokauppias ja huijari. Gurdjieff ylipäätään hän oli tällainen hahmo, että hän oli hirveän kiinnostunut uskonnoista, hän oli hirveän kiinnostunut kulttuureista, mutta hän ennen kaikkea halusi tietää, mitä niiden uskontojen ja kulttuurien takana on. Tämmöinen tietynlainen essentialismi, mikä yhdistää kaikkia, minkälainen viisausperinne sieltä on jäljitettävissä kaiken eksoteerisen uskonnon pintahumun taustalta. Mikä on Gurdjieffin mielestä ihmiselämän tarkoitus? Jos näin vulgaaristi asia ilmaistaan, niin kusessa ollaan. Gurdjieffin kosmologiassa maapallo on kehitysvaiheessa oleva planeetta, joka on äärimmäisen kaukana kosmisesta keskipisteestä absoluutista. Ja tänne hädintuskiin emanoituu sen kosmisen absoluutin valo. Ja siitä syystä me ollaan kaikki elolliset olennot ikään kuin vankeja sellaiselle äärimmäisen suurelle määrälle lakeja, jotka sitoo meitä paikalleen. Ja siitä syystä elämä täällä on hirvittävän kurjaa ja vaivalloista. Käytännössä sitä, että elämä täällä on lyhyttä ja kivuliasta ja me petytään tuhansia ja tuhansia kertoja elämässämme, kun mikään ei mene sillä lailla kuin me toivotaan. Eli aika hirtähistä niin sanotusti. Mä en näe ihmiselämällä suurta merkitystä. Sieltä löytyy tämmöistä gnostilaista hiventä tai hermeettistä hiventä, että ihmisessä on kuitenkin semmoinen tietynlainen jumalallinen kipinä. Että ihmisen täytyy ikään kuin hyväksyä se tilanteen kamaluus ja oivaltaa, että ihmisolento on täysin mekaaninen, vaikka luulisi olevansa tietoinen ja viisas ja ties mitä. Että ihmiskunnalla ei ole minkäänlaista mahdollisuutta, mutta ihmisyksilöllä on mahdollisuus paeta tätä kärsimystä ja paeta tätä vääjäämätöntä kohtaloaan. Ja Gurdjieff sanoo, että ihmiset on intuitiivisestikin pyrkineet tähän johtopäätökseen, tai siis pyrkineet tähän maaliin vuosituhansien aikana perinteisin kilvoittelun keinoin, joogin tiellä, fakiirin tiellä ja munkin tiellä. Gurdjieff kutsuu omaa järjestelmäänsä nimellä 4. tie, ja tämä yhdistää joogin, fakiirin ja munkin tiet. Miten ollaan tietoisia omista
motiiveista, omasta energiasta, omasta kehosta, omista tunteista, omista ajatuksista arkipäivässä ja miten niitä viedään eteenpäin siihen, että on tietoisempi, siis fyysisesti tietoisempi, tunteellisesti tietoisempi, älyllisesti tietoisempi. Gurdjieff ajatteli, että ihmisessä tapahtuu kristallisoitumisprosessi, kun hän vie näitä kaikkia asioita eteenpäin yhtä aikaa, jolloin tämä kristallisoituminen johtuu siihen, että ihmisille kehittyy kuolematon sielu, jota hänellä ei muuten ole. Koska hän oli mattokauppias ja huijari myöskin, niin viehättävä haaste, minkä hän esitti ja jota hän opetti ja jota hän eli. Jung oli hirveän fiksu ja mahdottoman sekava kirjoittaja. Hän rakensi järjestelmän, joka muistuttaa alkemiaa, animistisen shamaani, käytän sanaa shamaani paremman puutteessa, maailmanselitystä, jossa tietoinen mieli on pieni lastu tiedostamattoman meren pinnalla. Jung luki myyttejä, raamattua, tutki potilaitaan, löysi ihmisten unista, jotka eivät olleet lukeneet myyttejä eikä raamattua, samoja teemoja, mitä siellä oli. Hän otti käyttöön sellaisen vanhan sanan kuin arkkityyppi, ylitse kattava psykologinen voima. Hän tuntui olevan myöskin sitä mieltä, että ne antiikin pakanallisen ajan jumalat tai vielä varhaisemman ajan jumalat on sama asia kuin ne arkkityypit. Ne on jotain, mikä nousee ihmisten kollektiivisesta kokemuksesta ja ne on yhtä totta kuin meidän autot, talot, satelliitit ja mannerten väliset ohjukset. Jos tästä ollaan tietämättömiä, jos ei tiedosteta näitä arkkityyppejä, niin se aiheuttaa yleensä tuhoa, koska jumalat ovat välinpitämättömiä ja intohimoisia. Crowley on semmoinen hahmo, jota me vierastin 30 vuotta. Näin ne skandaaliaspektit ja vilkasi hänen kirjoituksiaan pintapuolisesti ja ajattelin, että toi on vaan omalla asiallaan toi kaveri. Mä luin muutaman Crowleyn kirjan ja huomasin, että tämä on ihan jumalattoman hyvä kirjoittaja. Poikkeuksellisen hieno myyttien tulkitsija. Ja kun pääsi Crowleyin käsiksi ilman skandaaliaspektia, tutustui ihan toisenlaiseen tyyppiin, joka oli valtava älykäs, intohimoinen vuorikiipeilijä, shakkimestari. Hän luuli myös olevansa matemaatikko, mitä hän ei ollut. Mä yritin lausua hänen runonsa hymnipanille mahdollisimman hyvin alkukielellä ja yritin äänittää sitä. Mä olen aina ajatellut, että se on ihan paska runoilija. Ei todellakaan ole. Se on niin kuin hulluuden ja magian Eino Leino ja Lauri Viita ja koko ajan ilkikurinen. Crowleyn väitetään sanoneen, että tee mitä tahdot, se on ainoa laki. No sehän kuulostaa ihan älyttömältä. Sehän kuulostaa siltä, että 3-vuotias lapsi saisi tahtonsa läpi. Mutta se lausehan ei lopu siihen. Crowley ei sano, että tee mitä sun persoonan tahtoo, vaan hän sanoo, että tee mitä sun kokonaisuutesi, sun korkeampi, laajempi minuutesi, henkilöitesi tahtoo. Ja se jatkuu vielä se lause. Tee mitä tahdot on oleva ainoa laki. Laki alla rakkauden. Ei se niin huonosti ole sanottu. Ja hän ei tarkoita sillä rakkaudella lempeä, vaan hän tarkoittaa elämän arvostamista, intohimoa ja tietynlaista hulluutta, mutta ei mitään tuhoavaa hulluutta. Hän onnistui myös tuhoamaan asioita, avioliittoja, omansa, muitten. Eli rapatessa roiskuu niin kuin vapaamuurari sanoo. Elettiin aika kummallista aikaa ja mä rupesin sitten tutkimaan tuommoista esoteerista kirjallisuutta ja kiinnostuin tästä Aleister Crowleyn hahmosta ja muutenkin tuommoisesta porukasta, joka pyrki maagisten rituaalien kautta pääsee johonkin alitajuntaan yhteyteen. Mä en oikeastaan ikinä uskonut mihinkään henkimaailmaan, mutta mä uskon, että ne henget on tavallaan ihmisen omassa mielessä. Ja mua kiinnosti monet asiat, tavallaan se mun oma musa myös, että mistä se oikein tuli ja miksi mulla oli semmoinen halu löytää semmoisia tietynlaisia vähän pimeitä asioita. En mä osallistunut mihinkään
mihinkään rituaaleihin, eikä mulla ollut mitään sellaisia kavereita, jotka olisi ollut mukana jossain systeemeissä. Jollain tavalla ne kiehtoi mua ja se Jumalan lahja-levy oli varmaan mun levyistä eniten semmoinen, jossa oli niinku tätä tietynlaista vieraantumista ja toiseuden hakemista. No, mähän tein elokuvakässärinkin. Oli tarkoitus Jari Halosen kanssa tehdä elokuva Crawlista, mutta eihän silloin 90-luvulla niin Suomen elokuvasäätiössä kukaan tajunnut mitään siitä hommasta. Mutta kyllä se hahmo kiinnosti mua, koska siinä nyt oli paljon samoja piirteitä kuin jossain rock-tähdissä, että semmoista vähän irstasta elämäähän se vietti. Ja oli myös tollainen julkisuushakunen, jollain tavalla paheksuttu henkilö, joka nautti siitä, että oli paheksuttu henkilö. Et siinä oli vähän sellaista, hyvin paljon oli kaikenlaista esittämistä, mutta myös paljon oli totta, mitä hän teki. Ja Crawlilla on semmoinen huono maine tavallaan. Mutta ei huonomaineiset ihmiset aina ole huonoja. Uteliaisuus, etsijyys, tavallaan nälkä selvittää asioita, sanoisin, pitää meidät kaikki kiinni elämässä. Se on musta ainakin mulle hyvin, tai ehkä isoimpia asioita mun elämässä. Myrkky on se, että kyllästyy, tulee rutiineja, kokee, että on nähnyt kaiken, on sille, että mikä ei enää kiinnosta. Silloin me aletaan rapistumaan. Se, mitä tässä esoteriaksi nimitetään, se on myös kommunikaatiota. Se on kommunikaatiota tradition ihmisten, etsivien ihmisten, kaipaavien ihmisten, rikkinäisten ihmisten välillä. Se on semmoisen tyhjien täyttämistä, mitä materialistinen tiede ei pysty täyttämään ja toisaalta semmoinen kaupallinen huuha ei pysty täyttämään. Me taidetaan paljon. Me osataan tehdä ihmeellisiä asioita. Ne on teknologisia, ne on tietoisuusteollisuuksia, ne on tiedotusteollisuuksia, ne on medioita, ne on vallankäyttöä. Meillä ei ole yhtään mitään, mitä ei ihmisyhteisössä olisi ollut 60 000 vuotta sitten. Meidän järjestelmässä, meidän fyysisessä henkisessä järjestelmässä ei ole mitään, mikä antaisi meille paremmat edellytykset syöksyä tutkimaan maailmankaikkeuden ydintä, joka pitäisi olla sama ydin, joka on meidän ydin. Sekä filosofian, tieteen että niin sanotun esoterian tarkoitus on pistää ihminen tutkimaan itseään, kyseenalaistamaan motiivejaan, pohtimaan moraalia, pyrkimään kehittymään, pyrkimään olemaan meidän fyysisen ja henkisen biologisen perinnön eteenpäin viejiä ja olemaan vähemmän aaseja. Esoterian rooli suomalaisessa kulttuurihistoriassa on ollut merkittävä. Tuo rooli on viimeisiin vuosiin asti ollut unohtunut ja kadoksissa. Syytähän saattaa olla osittain aihepiirin laajuudessa. Kyseessä on kattotermi, joka saattaa tarkoittaa monia eri asioita. Se on voinut tarkoittaa kevyttä huvittelua illanvietossa spiritismin merkeissä tai syvää kokonaisvaltaista elämäntapaa. Se on voinut tarkoittaa veljeskuntaan vihkiytymistä, aihepiirin kirjojen lukemista kirjastohuoneen hämärässä tai inspiraation ammentamista esoterian kuvastosta ja symbolien kielestä. Yhteistä näille kaikille lienee etsijyyden teema, tietynlainen sitoutumattomuus, tuntemattomien polkujen vaeltaminen. Viimeisen 10 vuoden aikana esoteria on kokenut uutta nousua Suomessa. Perttu Häkkisen radio-ohjelma, jota esitettiin vuodesta 2013 vuoteen 2018, esitteli suomalaisen kulttuurin varjopuolta. Turun yliopiston Uudenetsijät-hanke on perusteellisesti tutkinut suomalaisen kulttuurihistorian esoteerisia vaikutteita. Heidän tutkimuksiinsa meidänkin dokumenttimme pitkälti perustuu. Niin kauan kun on ollut kulttuureita, on ollut esoteriaa. Elämme taas uuden vuosisadan alkupuolta ja esoteria kehittyy muun maailman muassa. Aina tulee uusia etsijöitä, jotka kuulevat esoterian kutsun. Etsijöitä, jotka pyrkivät kohottamaan hunnun.